Ruotsin kuningas on edelleen tyhmä jätkä. Mutta tarpeellinen. Selvä. Mitäs keilahti? Ei oo mukaan. Ei ole jo rahaa, mutta ei ole kauhean käsi. Yhdähän pilvitä rahaa kassalta. Ei anna pilvi, ei ole rahaa kassalta. Mitähän? Mitä siellä jää katsomaan? Sitä potti on vielä kummoinen. Mä voitan, ja siis jos perä voittaa, niin vuokra on kuljettu. Ja sano okei. Okay. Keijo. Vastaa nyt vuokra. Ja Keijo.